oli kansanhuvi keskiajalla. Meidän täytyy nyt suosia näitä ulkopuolisia, koska te olitte kyllä... No! Tai toisella. Päivällä ritarit taistelivat ja illalla sankarit niin kuin kansakin juhli kuukausia ja jopa vuosia etukäteen. Se oli tapahtuma, jossa kaikki halusivat olla mukana. Ja nyt siirrymme katsomaan, kuinka ritarimme selvisivät. Se oli paljon enemmän kuin taistelutahtoa ja rohkeutta. Mainio. Teillä on ollut tilaisuus harjoitella sitä. Epäreilua kilpailut amatööri. Jalous, rehellinen ja vilpitön mieli. Ja viini virtasi ja laulu soi. Kohta tulee murhia. Taistuneet ovat tehneet itselleen aitoja. Keskiaikaisista taistumaan loivat ajanhengen mukaisesti pukeutuneet keskiaikaisista. Vivant! Vivant! Hienon palkinnon arvon kuvaajan. Olkaa hyvä. Keskiaika uudelleen sellaisena kuin se on ollut. Taistelunäytöksissä ja pehmustettuja aseita. Nostoa musiikkia ja jännitystä. Vastakkain. Eli luovutan tämän